YouTube. Ja tänään pelataan taas DD:tä, niin kuin aiemminkin. Ja täällä on mun uusi kaveri nimeltä Arska. Huono nimi, mutta se vetäis nyt tosta vaan hatusta. Ei, kun ei mulla hattu. Ne hyvät vitsit. Hehe. Ja myös taas kerran Mr. AM Gamers, niin kuin monissa muissa aikaisemmissa videoissa. Mennääs pelaa. Jep. DD:n parissa taas tänään. No niin. Niin. Joo. Et sille. Näin. No kun milloin? No niin. No niin, sitten. Let's play. Melkein. Yes. Peu. Peu. No niin. Noin. Niin, tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Ja Sanat sekaisin. totta kai. Yleensä niitä voi mennä. Ja kertokaa, mistä te haluatte videoa edelleenkin. Niin. Ei ole tullut vielä yhtään kommenttia. Niin. Haluaisi tietää, että mitä te haluatte nähdä. Koska ei se ole vaan meidän mielipide, koska tulee paljon enemmän katsoja ja tykkäyksiä ja kaikkia Tilaajia. sanoisiko kuuluisuutta ja katsomista, jos on yleisen mielipidettäkin. Koska se olisi vähän tylsää, jos olisi vaan oma mielipide. Niin. Ja teidänkin on paljon mukavampi katsoa näitä videoita. Niin. Ehdottakaa mitä me pelataan ja ehdottakaa, että tehdäänkö mitään muitakin videoita. Niin, koska... Ja mitä? Niin. Ja 10 tilaajan spessunansa niin kuin... Mikä No niin, ja täällä taas. Peu. No niin. Ei se muuta kuin tapetaan tyyppejä. Se on mun hauskin asia, mitä voin tehdä elämässä. Ainakin tässä pelissä se on hauskaa. Ja niin, nyt tulee sitten. Nyt ovat panokset. Nämähän ne on kovia. Sokka! Irti. Boom! Tankki tuhottu. Kato hidastettuna. Yes. Niin, sitten lisää tyyppejä. Niitä täällä riittää kyllä. Henkka on vielä ihan yli puolet, niin ei mitään hätiä. Koska me ollaan Ihan varmaan... vielä. Niin. 10 HP. Ai ei oo hätää. Ai vitsi, nyt se hupeni ihan hirveäkin. Onko sulla mitään ensiapupäkkejä? Ei. Ja 10 tilaajan spessun jälkeen niin me näytämme muissakin videoissa sen jälkeen varmasti naamoja. Toi nyt on tämmönen ihan joo, ei mitään. Että jos noin, että kuolis toi yksi tyyppi tuolta, niin sit oltais otettu 10 HP:lla tää. Eli Missä se edes on? IDK. Siinä ja headshotti on Ja hyvä Victory. lopettaa. Se oli lähellä. Niin oli 10 HP. Sä sitten kuitenkin teet headshotin ihan viimeiseen tappoon. Se oli siinä. Oli kiinni. Nyt mä katon videota, jos me saatais noita juttuja, koska mä oon vetänyt kaikki kentät, niin tarvittais vain juttuja. Noita kultajuttuja 20, niin pääsis vedelemään uusia kenttiä. Laitan pauselle. Hei hei. Tosiaan, moikka moi. Katkaa.
tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Laittakaa uusia pelejä, mitä me voitais pelata, niin laittakaa kommentti alas. Noniin, Hei hei! heippa!